Me ollaan ihan justimus. Me palataan siihen, mistä me ollaan lähetty. Lanajaan. Mutta tällä kertaa meillä ei ole kumivenettä, vaan ilmapatja. Elämässä ei pidä päästä liian helpolla, niin tehdään asiat vaikealla tavalla, eikö niin? Mä en ainakaan henkilökohtaisesti luota ihan täysin tuohon ilmapatjan rakenteeseen, joten me pistetään pressu siihen niinku suojaksi kaikkia naarmoja ja kolhuja vastaan, että jos se vähän ei auttaa sitä. No niin, nyt näyttää hyvältä. Sähköllä toimiva ilmapatja. Joku saattaa kysyä, että miten helvetissä tähän saadaan sähköä. Niin ei hätää, mä oon varautunut. On pienempi mitä mä muistin. Täällä me saadaan virtaa tähän hommaan. Siinä on varmaan paukkuja aika paljon tuossa vehkeessä. Se ei ehkä näytä siltä, mutta kyllä siinä on. Onko se tuota pieni ja pippurinen? Nice! Jos ei vaan riitä pittus, niin se ei vaan riitä. Oletko sinä liittynyt vielä Imus Plus jäseneksi? Mikäli et ole, niin liity välittömästi. Joo. Noista kun me pidetään kiinni. Tässä vaiheessa varmaan hyvä mainita, että tätä ei varmaan kannata itse yrittää. Miten sä meinasit niinku meloa tällähän? Tää ei viimeksi kuumottanut läheskään näin paljon tämä homma. Ei herranjumala. Voi vittu. Tuukko näin? No mä tuun. Tuukko näinhän? Oi joo! Mitä? No elää astu kengillä. No vittu, sori, mä otan kengät pois. Tuossa. Ei vittu, mitä me tehdään? Ota vittu melaa. Ota melaa kät. Toisaalta tässä me päästään matalammalle kuin viimeksi. Koska tää on tämmönen flat. No en tiedä. Tuo oli viimeksikin aika jännittävä tuo tuossa. Että tuota, tää on sinänsä ihan hyvä, kun tietää mitä odottaa, mutta toisaalta ei tiedä yhtään mitä se tapahtuu, kun nyt on ihan eri vempeille käytössä. Mahutaanko me tästä? Mitä jos me ei mahuta? Ei perkele, nyt me mennään! Vittu! Tökkää seinää! Tökkää seinää! Enkä tökkää! Mä en näe mitään! On pimiä! Tai sen vasta! Juri helvettä! Siis mitä helvettä? Tää on yhtään vittu mitään! Täällä ei näe ees niinku valoa niinku tunnelin päällä. Nyt me mennään. Ei vittu enää luija. No ei, no en minä pysty. Mistä välistä me mennään? Ei kato, kun se on niinku menee poikittain nyt näkö. Se on kääntymässä näin päin. Ei me tästä päästä muutenkaan mihinkään, kun tuossa tulee tuommoinen väli. Täällä on tilaa. No ne. Hyvä. Tee. Nyt. Ho! Onko se melatta mikin? Kato, me selvittiin. Nyt ollaan aika hyvin jumissa taas. Nyt käännetään suoraan, joo, hyvä. Yes. Nyt tästä välistä tässä asennossa. Sitten pitäisi tuosta jotenkin mahtua. No niin, mitä nyt tapahtuu? No kyllä tästä mahtuu, ei minkäännäköistä ongelmaa. Ei minkäännäköistä ongelmaa. Ai seis! Nyt ollaan... Nyt ostaa tekkö. Nyt ollaan liian isolla liikenteessä. Mikä se oli? Oh my god! Kato, jäätä! Jumaa. Ollaanko me jäänmurtajia? Joo, lähes. Siellä pari ankkaa. Perkele. Perkele, sorsat meidän apajilla. Menee helvettiin. Mitä sua kestää hyvin? Siis tästä ollaan oikeesti lähtenyt ilma. Vähän. Eikö ole? On vähän. Lähet tänne. Mitä nopeammin päästään pois, sitä vähemmän se ehtii tyhjentää. Musta tuntuu, että mä oon semmonen venetsialainen. Siis... Kaveri joka... Mä sanon se ihan tauko. Tarkka kyytiä! Vittu on tullu keskity. Melo ite. Vittu, tässä mä yritin. Tarvitko nää kyytiä tonne torin rantaa? Kuuluuko yhtään? Kuuluuko siellä? Vittu on paha! Ei vittu, ei, vittu, ei vittu, perkele! Vittu on paha. Apua! No se loppu lyhyen. Noin. Yes! Mä oon vaan väärinpäin. Vittu. Hei, mä oon aika reunalla. Hei. Mitä tulee? Apua. Tarvitko kyytiä torin rantaa? Varho! Ai. Ei vittu mitään. Mikä nää päät? Nyt on taas aika matala tuo. Pitäisikö meidän kääntyä selälle? Miksi? No kun me todettiin se hyväksi keinoksi tommosessa näin tunnelessa. Ei vittu, tää on kyllä matala. Ei jumaa! Vittu!
Täällä ei olisi kääntymässä haluaa nyt selälle. Tuolla on tommonen nypyykkä. Niin on. Te ette näe sitä, mutta tossa on tommonen niinku viemäriputki, joka tulee alaspäin sen verran, että jos me mennään, niin pää osuu siihen. Terve, kuuluuko, näkyykö? Joo, sä ajettiin vähän tuota GoProta, niin näkee vähän leviämmin jatkossa sitten tuota. Perkele, terve! Mitä tilata? En minä tiedä. No niin, mä tilaan yhden tämmösen omavalintaisen pizza. Joo. Okei, no otetaan. Laita kebabbi vielä siihen. Siirry kassalle, 10 euroa. Siinäkin vähän selvittelemistä, että mihin me sitten... Valitse toimitusosoite. Kirjoita Radisson Blue ja sitten laita siihen, että ollaan ojaas. Valitse mieluummin kartalta. Joo, mieluusti kyllä. Siinä on helppo seurata, että missä se on. Missä se on? Tuolla. Joo. Sun pakko laittaa siihen ojekkaan. Ojakatu 3 on se osa. Ai ojakatu. Onko se nimi ojakatu? Nyt on taas. Nyt on taas. Tää mennä matalaksi. Siis tämä on taas ihan pitkä. Otta tuo kamera. Terve. Terve. Erittäin hyvä. Kyroksi yksillä on ollut. Mikä? Kyroksia vai ilmaa? Ilmaa vaan. Ilmaa joo. Olis liian helppoa, että olis pyroot. Ehitäköhän mä sinne se volttitilauksen vuoksi? Mäköhän mä ehit. Joo, kyllä mulla on vähän semmonen fiilis, niin kuin olisi joku väijit. Sitten lillutaan vaan täällä ihan niin kuin hiljaa, että ei edes tuu aaltoja. Ja... Me ei mahuta tästä. Okei, käännetään valo alas. Käännetään GoPro. Tää on kyllä kiinni. Miten? Ota tätä GoPro jotenkin saa. Meidit. Kuka mulle nopea lunta? Hei, ei mitään nopea. Pizza jäähty. Ai niin, pizza jäähty. Ei meidän pakko pitää tästä sinne kiinni, kun niin on, niin on. Vittu! Ei! Apua! Mitä nyt tapahtuu, Olli? Oh my god! Mitä? Ei vittu! Me selvittiin siitä! No niin, ja sitten taas matalla. No niin. No väijytys alas. Missä me ollaan? Tuossa on OP, tuossa on kaupungin talo nähtii tuolla, meidän kaunis kaupungin talo. Mä tuu siihen kanssa. Mäkin haluat sillä passi. No hei, meillä on vasta... Puheli soi. Häh? Puheli soi, pysäin. Mistä ankkuri puhoja? Ankkuri on pohoja. Onko se volttikuski? Hello? We are not there quite yet. Can you... Can you leave the pizza by the river? Mikä ojaa se? Ei kai yksi. Yes, just leave it. Yeah. Just leave it on by the water. On the edge. By the water. By the water. Haasko, ihan oikeasti komista. Miks sä posko? Jatku. Miten niin minä? Onkohan se pizza nyt tuolla? Mä perin. Kato, se pizza on tuossa. Niin siinä. Jumala. Se pizza on tuossa. Ei edes ottanut. Nyt pitää ottaa vaavitsen. Ota. Ui saakeli! Aika hyvä. Onko? Vähän kylmä, mutta ihan ok. Joo. En kyllä anna hyviä arvosteluja tälle pizzalle, koska on kylmää. Nyt seis! Nyt seis! Kato, ei, tossa on niin paljon enemmän vettä kuin viimeksi. Eikö? Eis! Ei saatana! No niin, vedä tälleen! Ei vittu! Apua! Mitä? Mitä vittu? Mulla on ihan märät kengät. Niin on mullakin. Ei perrrr. Mitä me ollaan hengissä? Hei, tossa on jäätä, Olli. Hyi vittu. Mitä tää on? Ai hyi vittu. Tossa on jäätä, Olli. Me ollaan jäämurtajia nytte. Saatat kenties ihmetellä, että miksi tää audio pätkäs, niin tossa samalla kun meidän kuvaaja alkoi jeesaa meitä ja sählättiin, niin tiputettiin toi mikki tonne mereen. Se siitä nollapudjetin videosta. Joten kai mä sit vaan duppaan tän videon loppuun. Säkätpä tää, että en osaa puhua, no mä pahimpaan tänne mereen, elikkä joo, pitäisikö sun vetää tää outro sitten tähän? Kiitos kun katsoit videon, tykkää videosta, nähdään ensi viikolla, heippa! Imus Plus -jäsenenä voit katsoa seuraavan jakson jo nyt. Klikkaa linkkiä lisätiedoissa. Käytämme kaikki rahat tuleviin videoihin.